Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Vihdoin kotimainen Sisu-elokuva sai jatkoa, kun Sisu 2, eli Sisu Road to Revenge, niin kuin se ulkomailla tunnetaan, tuli ensi-iltaan. Ensimmäinen Sisu oli mielestäni ilmestymisvuotensa paras elokuva, joten totta kai jatko-osa piti mennä heti ensi-iltaan katsomaan, ja nyt se on siis arvostelussa. Ja täytyy sanoa myös, että kanavalla on elokuvan ohjaaja Jalmari Helanderin sekä päänäyttelijä Jorma Tommilan haastattelut, eli kannattaa käydä katsomassa, kun juteltiin hieman muun muassa Sisu 2 elokuvasta. Ja totta kai ennen arvostelua täytyy mainita ne tutut asiat, eli jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkua, jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä, ja se tietenkin auttaa aina kanavaa. Kanavaa voi myös tukea liittymällä Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi. Jäsenenä näet videot ennakkoon ja tuet samalla kanavaa, ja totta kai saat nimeesi aina näkyville johonkin tuohon tai tuohon kohdin. Ja sitten täytyy tietenkin mainita, että jos haluat ostaa leffoja, kulttileffoja, niin muun muassa elokuvan Don't Go in the House voi käydä ostamassa kulttileffakaupasta. Ja siellä kun käyttää koodia Leffahullu yhteen ja isolla kirjoitettuna, saa 10% alennusta ostoksista. Ja kulttileffakaupasta löytyy siis kulttiklassikoita, elokuvia, jotka ovat saattaneet jäädä pienemmälle huomiolle aikanaan, mutta joista on sitten muodostunut klassikoita vuosien saatossa. Sieltä löytyy paljon laadukkaita julkaisuja, kuten tämäkin Arrow-videon julkaisu, joten kannattaa käydä katsomassa, mitä kaikkea nannaa sieltä löytyy, ja sitten hyödyntää se pienen pieni alennus myöskin. No niin, mutta Sisu 2. No ensinnäkin, olihan tää ihan perhanan kova ja sisukas leffa. Ja ihan saakelin kova äijämenoa. Siis luodit vaan viuhui ja veri ja one-linerit lensi. Siis kaikilla paitsi tällä päähahmolla Aatamilla, joka on edelleen se suomalainen äijä, joka ei pahemmin puhu eikä pukahda, vaan murahtelee ja ärisee ja lahtaa sitten neuvostosotilaita oikein urakalla. Eli meno ja meininki on taattua Sisu-meininkiä ja ollaan samanlaisen menon ja meiningin äärellä kuin ekassa leffassa, mutta hitosti isommin ja pahemmin. Eli bigger, badder and bloodier. Leffan tarina pääpiirteittäin. Aatami Korven tapettua satoja neuvostoliittolaisia sotilaita ekan leffan timmellyksessä lähtee hän hakemaan rajan takaa Karjalasta kotitaloaan, sillä Karjala on nyt venäläisten ja Aatamian haluaa hakea oman talonsa vaikka sitten hirsi kerrallaan ja viedä se Suomen puolelle. Ja kun pahamaineinen neuvostoliittolainen upseeri Igor Dragonov haetaan vankilasta hoitelemaan tuo pahamaineinen kuolematon mörkö Aatami, niin alkaa sitten kova takaa-ajo läpi Karjalan kunnaiden aina Suomen rajaa kohti ja jopa Siperiaan suuntautuen hieman. Leffa muistutti välillä Mad Max-leffoja ja juuri Mad Max Fury Roadia, välillä hieman Snowpiercer-leffaa ja paikoin tietenkin John Wickkejä ja totta kai sotaleffoja pienellä ripauksella westernejä. Kuten sanoin, meno on hyvin samanlainen kuin ekassa Sisu-leffassa, eli jos et tykännyt siitä ensimmäisestä, niin ei tämä välttämättä myöskään ole sinulle edelleenkään, koska
meno on hyvin samanlaista. Mutta jos pidit ekasta, niin pidät varmasti myös tästä. Tämä on takuvarma jatko-osa, joka noudattaa tuttuja kaavoja, mutta tekee kaiken isommin ja näyttävämmin. Olihan tämän leffan budjetti varmaan kaksinkertainen verrattuna ekaan osaan, ja sen kyllä huomaa. Tämä leffa alkaa rauhallisesti, mutta yltyy melko kovaksi action-rymistelyksi jo ekojen 10 minuutin aikana. Ja elokuvan kestäessä sen 1,5 tuntia, niin ei tässä kauhean paljon tempo hidastunut, vaan pikemminkin päinvastoin tahti vaan kiihtyy ja panokset vaan kovenee. Leffassa on toki myös pari hieman rauhallisempaa kohtausta, joissa kuitenkin päähahmo Aatami nähdään kärsivän tai sitten valmistautuen seuraavaan hyökkäykseen. Elokuvan kansainvälinen nimi Sisu Road to Revenge tulee myös hyvin esille ja muistuttaa juuri aika lailla Mad Max-leffoja, ja koska hitto vie, tässähän ollaan paljon tiellä ja tiellä kostoon. Tulee myös paljon mieleen tämmöisiä peruskostoleffoja, ehkä Takenit tai vastaavaa, ja se on hyvin tehtyä. Eli vaikka se muistuttaisi tiettyjä leffoja, ottaa niistä mallia, niin ne on enemmänkin kannattaa ajatella kunnianosoituksena niille, kuin sitä, että varastaa niistä, vaan tämä just hyödyntää niitä hyviä tuttuja teemoja ja tekee sen todella hyvin. Leffassa on totta kai erinäköistä ampuma-aseiden, veitsien, granaattien, polttopullojen, vielä isompien pommien, hävittäjien ja autotaka-ajojen täyteistä menoa ja meininkiä. Elokuvan kuvaus on taattua ja tuttua toimintaleffa viihdettä. On paljon jylhiä kuvia, komeita lähikuvia, patsasteluita ja toimintakohtaukset on toteutettu vimpan päälle. Leffa kumartaa myös todella paljon kasaritoiminnan suuntaan, ja katsojana tiedät, että ohjaaja, käsikirjoittaja Jalmari Helander on selvästi katsonut paljon tällaisia elokuvia, ja tämä muistuttaakin paljon just Stallonen ja Schwarzenegger jne leffoja heidän kulta-ajoiltaan. Myös leffan lavastus ja varsinkin maskeeraus on todella huikeaa, ja täytyy sanoa myös, että verisiä haavoja ja arpia täynnä oleva Aatami on aikamoinen todellinen näky. Jorma Tommila elokuvan pääosassa Aatamina on edelleen pirun mahtava. Aatami vaan on niin pirun kova äijä, oikein semmoinen yhden miehen armeija, tappokone, ihan pirun sisukas äijä. Tommila tekee taas mahtavan ja vaikuttavan roolin todellisena äijänä, joka ei vaan suostu antamaan periksi, ei sitten hitto vie millään. Ja Aatami, jos mikä, on sanan sisun todellinen merkitys. Pahiksena tässä nähdään Stephen Lang, joka näyttelee neuvostoliittolaista upseeria Igor Dragonovia. Stephen Lang, joka on aina mahtava ja tunnetaan monista pahisrooleista, kuin myös perin sisukkaista äijärooleistaan tai yhden miehen armeija tappokone-rooleistaan, kuten vaikka elokuvassa Don't Breathe. Lang on täydellinen nappivalinta tähän leffaan. Hän näyttelee ja tuntuu neuvostoliittolaiselta upseerilta, ja mikä tärkeintä, hän kuulostaa siltä. Vaikka leffassa pääkielenä onkin englanti, niin Langilla on selvästi sellaista pientä venäläistä aksenttia. Ja Jorma Tommila ja Stephen Lang, he on melkein samanikäisiä. Ikäero taitaa olla joku 7 vuotta. Mutta he on just sellaisia kunnon vanhan sukupolven, semmoisia pirulaisia, josta vaan näkee sen, että nämä molemmat hahmot on kokenut
paljon ja kovia. Ja lisäsyvyttä ja twistiä tähän tarinaan tuo se, että Stephen Langin esittämä Dragonov on murhannut tämän Aatamin lapset ja vaimon hyvin väkivaltaisesti. Tässä leffassa on mukana myös monia pahisrooleja tehnyt Richard Brake, joka on tässä iso neuvostoupseeri, joka lähettää tämän Dragonovin sitten hoitelemaan tämän Aatamin lopullisesti. Helander onnistuu näyttämään mahtavasti, miten kuuluu tehdä jatko-osia. Sisu 2 onnistuu lunastamaan sille annetut odotukset. Ja kun miettii, että Sisu 1 oli meikäläisen mielestä se ilmestymisvuotensa paras leffa, niin tämä kyllä näyttää sen, että taas kerran voi suomalainen leffa ja Sisu-leffa nousta vuoden parhaaksi leffaksi tai ainakin ihan kärkikahinoihin. Tämä leffa onnistuu näyttämään, että hitto Suomessa voi tehdä tämän luokan toimintaelokuvaa, mikä laittaa monet jenkki-action-rymistelyt häpeään. Leffassa on toki naurettavia, huvittavia asioita. Fysiikan lait saattaa saada oikein kunnolla kyytiä, aivan kuten ensimmäisessäkin leffassa, mutta se ei menoa haittaa, vaan päinvastoin saa vielä enemmän pitämään siitä. Neuvostosotilaita kuolee myös todella korneilla tavoin, mutta niin pitääkin, kun ajattelee tätä juuri sellaisena kasaritoimintaleffana, jossa usein tämä oli hyvin taattua. Leffassa veri roiskuu kohtaukselta isommin, enemmän. Ihmiset räjähtelevät, päät katkeilevat, sotilaita pistetään hengiltä mitä mielikuvituksellisimmilla tavoilla, mikä varmasti tyydyttää kunnon toiminnan nälkäistä katsojaa. Ja leffa pistää nauramaan sillä, miten paljon se lyö yli niin monessa kohtaa ja tuo semmoisen hyvän lisän muuten niin synkkään kostotarinaan. Ei tämä leffa ehkä tuo mitään uutta tämän genren leffoihin, mutta ei se yritäkään keksiä pyörää uudelleen, vaan se näyttää, mitä voidaan tehdä tutussa genreissä, sen tutuilla kaavoilla ja elementeillä. Helander näyttää myös sen, että 11 miljoonan budjetilla voi tehdä ihan saakelin hyvännäköistä ja näyttävää toimintaleffaa. Siinä missä Hollywoodissa oltaisiin käytetty sama varmaan se 50 plus miljoonaa ja jälki ei varmasti olisi ollut yhtä hyvä kuin tässä. Elokuvassa on totta kai käytetty jonkun verran digiefektejä, mutta selvästi on tehty paljon praktikaaleja efektejä ja niin kuuluukin. Tämä leffa näyttää ja kuulostaa ihan hiton hyvältä. Niin, eli siis kuulostaa aivan. Eli äänimaailmasta sen verran, että piru kun äänet jyllää mahtavasti ja paikoin oikein jyrisee, kun käytetään kaiken maailman sotakoneita. Musiikki on myös todella hyvää ja jyrisee taustalla mahtipontisesti. Jossain kohdin tuli semmoiset Ennio Morricone-fiilikset. Mitä muuta pitäisi sanoa? No, arvosana. Itselle se eka osa oli 10/10 leffa. Ja tää ei kyllä sille kalpene, joten sanotaan, että annan tälle arvosanaksi sen 10/10. Siis tää on ihan hiton kovaa menoa ja meininkiä, jonka parissa viihtyy, jos ei lähde ajattelemaan liikaa. Jos sä tiedät, että sä haluat semmoisen kunnon äijä-action-leffan, semmoisen kasaritoimintaleffaa, Schwarzeneggeria, Stallonea, Van Dammea, Norrisia, Seagalia, jne. Mutta sä haluat nähdä sen kotimaisena toimintaleffana, kotimaisilla näyttelijöillä, pikkusen Hollywood-näyttelijöillä mukaan, mutta sä haluat nähdä sen sotaleffana, niin Sisu 2 on just sitä. Ja tää oli oikeasti todella hyvä leffa ja mä suosittelen todella paljon, jos et ole tätä vielä nähnyt tai jos oot, niin katsomaan vaikka uudestaan. Ja kyllä mulla tuli heti tämän jälkeen mieleen, että hitto vielä mä haluan nähdä Sisu 1 uudestaan ja mä haluan katsoa Don't Breathe-leffan uudestaan, jotta näkee Stephen Langia mahtavassa äijäroolissa lisää. Noniin, ootko sä nähnyt tämän leffan? Jos oot,
niin mitä mieltä olit siitä? Jos et ole, aiotko mennä katsomaan? Mikä on sun mielestä parempi, tai kumpi on parempi? Sisu 1, Sisu 2. Mikä on sun lemppari Jalmari Helanderin elokuvista? Entä mitä mieltä olet Jorma Tommilasta tai Stephen Langista näyttelijöinä ja mitkä on heidän parhaat roolisuoritukset sinun mielestä? Tai parhaat leffat, joissa he on mukana? Pistä kommentteja. Ja muista ottaa Leffahullun somekanavat haltuun: Instagram, TikTok, Facebook-sivusto, Facebook-ryhmä Leffahullut sekä sitten Leffahullun Discord-kanava. Näihin kaikki voi tulla jättämään kommentteja, mitä mieltä on tästä elokuvasta. Sen lisäksi YouTuben kommentteihin, Spotifyhin kommentteihin voi laittaa, tai tulla juttelemaan ihan mitä vaan leffoihin ja sarjoihin liittyen. Aina mukava jutella toisten leffahullujen kanssa. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ensi kerralla taas jotain muuta. Se on moro.